tämmönen pieni showroomi. Ja sitten täällä on myös muita taidetta. Sovituskoppi. Elikkä mä teen töitä tämmöisessä keittiössä. Ja kuuluisat höyrypöntöt tossa. Ja mun kangasvarastohan on ihan täällä hyllyssä. Ja vekkihammekangas näyttää siis tällaiselta silloin, kun se tulee kutomosta. Mun kangas on siis, täyttää tämän koko pöydän. Tää on tällainen 170 senttiä leveä kangas. Ja mä kudon sen sillä tavalla, että täällä on helma. Ja sitten tässä keskellä on se niehusta. Ja tuolla on katkaisuraita. Ja sitten seuraavan kappaleen helma. Ja ryhdyn leikkaamaan tästä katkaisuraidasta. Mun ei tarvi siis mitata mitään. Joo, mä tarvin mun vekittämiseen tämmöisen alustan. Tää on tämmönen jöötikkälevy, joka pysyy paikoillaan, ja täällä on muutama tämmönen ura, jotka on olennaisia. Sitten mulla on ihan tämmösiä rautakaupan johtolistoja. Täällä on pohja ja täällä on kansi, ja mä laitan ne päällekkäin. Ja sitten mulla on tällaiset hienot brändityökalut, jotka mä oon itse tehnyt laserilla. Näitä mulla on 3 kappaletta ja mä tarvin niitä ikään kuin pirtoina. Sitten mä tarvin myös ruuvimeisselin ja saks. Hei, mä asetan tämän johtokourun alaosan tänne mun teipin päälle. Se on tärkeässä paikassa, se on suorassa. Ja sitten kiepsauttelen noin vetolangat tuolla ylöspäin ja sitten kammalla kampailen. Ja vedän kohdalleen ja sitten lukitsen ne langat tämän johtokourun kannella. Tämä on sellainen työvaihe, että ihmiset ennen vanhaa teki näitä niin kuin käsin solmimalla 2 lankaa yhteen. Mutta nyt tämä johtokouru on mulle huippukeksintö. Okei, toinen pää on täällä valmiina kiinni ja mä käännän tämän ympäri ja siirryn sitten toiseen päähän tekemään saman asian. Ja mun levy on tietoisesti tuossa pöydän päässä, niin mä pystyn kiertämään ympäri. Ja mä tarvitsen tähän samanlaisen johtokourun alapuoliskoon. Ja taas kampailen vetolla suoraksi. Tämä on aika tärkeä vaihe, että tätä ei voi tehdä niin kuin huitsin haitsin. Ja sitten lukitsen ne vetolangat tänne johtokourun sisään. Vähän jelppailen tätä vekkiä ja pääsen tonne ensimmäiselle uralle, johon mä laitan mun vähän tämmöisen pidemmän kamman. Ja sitten mä lähden vekittämään, pyörittämällä tätä johtokourua ihan tällä tavalla ympäri. Ihan pikku kätösin. Laitan sitten vielä viimeisen johtokourun tänne virran alle ja lukitsen senkin paikoilleen. Tässä mä usein posautan vähän tänne ja otan ton kamman pois ja sen jälkeen leikkaan tämän ylimääräisen vetolangan täältä pois. Vetolankoja mä oon säästellyt ja siitä syystä, että pyrkimys on siihen, että yhtään hukkaa ei jää. Mulla on semmoinen vetolanka taideteos tuolla seinällä.
Puolisko on valmiina höyrytykseen. Mä teen siis näitä 2 kappaletta ihan identtistä sitä hametta varten. Ja tässä vekkilaatassa on siis 170 senttiä levyinen kangas vekitetty näiden johtokoulujen väliin noin 20 senttiä. Okei, täällä on höyrypöntötkin odottelemassa ja tärkeät strategiset rullat. Mun höyrypöntöt on siis tällaiset itäsaksalaiset pömpelit, josta mä aina sanon asiakkaille, että ne on niinku puurokattila ja mehumaijan risteytys. Mehumaija siinä mielessä, että täällä on siis vesikattila, jossa nyt on liian vähän vettä, että se tulee olemaan aika täynnä. Ja sitten puurokattila sen takia, että täällä pömpelin sisällä on tommonen höyryseinämä, niin kuin hyvässä puurokattilassakin. Käytän tätä kattilaa vedellä ja töpseli on seinässä ja jää sitten odottelemaan, kun se kiehuu se vesi. Sillä aikaa kun vesi kiehuu, niin mä lataan noi vekkilaatat höyrypönttöön. Mulla on tämmönen lakanakangas ja sitten on tämmönen vanha pahviputkilo. Ja vuoraan ensin pahviputkilon tällä lakanakankaalla. Sen jälkeen lataan näitä hameen kappaleita tänne putkiloon ja kierrän ne tonne tiukasti sisälle. Ja 2 vastakkain. Pöntössä vesi alkaa kiehua. Otetaan kansi pois tuosta puurokattilasta ja laitan sitten tämän pötkön, jos on näitä vekitettyjä hamekappaleita tuonne sisään ja kansi kiinni. Ja nostan tämän höyryosan tuonne päälle. Ja nyt mä laitan ajastimen ja se on sitten tunnin verran. Okei, tunti on kulunut ja mä otan täältä kannen pois ja nostan sitten tämän pötkön täältä pois ja täällä on ihan kuuma. Pöydälle. Availen tämän paketin, täällä on aika kuuma ja no sitten mä ryhdyin irrottelemaan näitä kapuloita näistä ja on kuumaa edelleen. Mitä tuossa höyrytyksessä sitten tapahtuu, se on olennainen kuitenkin sen vekin kannalta, että jos mulla onkin se vetolanka ja vedän mekaanisesti tämän laatan tämmöiseen, tai kankaan tämmöiseen laattaan, niin tuossa höyrytyksessä on tulinen höyry siellä, ottaa villan niin kuin molekyylitasolla, sellainen rikkisilta muuttaa muotoaan ja missä muodossa sitten se kappale siellä höyryssä onkin, niin siihen se sitten jäätyy. Eli tässä mun valmiita vekitettyjä kappaleita, näitä mä sitten säilyn. Teen varastoon ja sitten tarpeen tullen teen näistä hameita. Mun kääriliinat kuivuu siellä ja seuraavaa kertaa varten. Ja nyt mulla on vekitykset tehty. Mä voin viedä mun kappaleet himaan ja ryhtyä ompelemaan niitä hameita. Mutta tärkeää, että nuo kappaleet jäähtyy hyvin.